Poliitikoilla ei ole huumorin tajua. Tämähän on fakta ja voidaan mennä seuraavaan väitteeseen. Ehkä se on siitä, että pitää olla niin vakava, jotta olisi uskottava. Et senhän näkee, monet maneerit alkaa tarttumaan, kun ihmisistä tulee kansanedustajia. Elekieli voi muuttua. Ne on sellaisia niin kuin alitajuntaisia asioita, mitä me ollaan opittu yhteiskunnasta, millainen ihminen on vakuuttava. Siis kyllähän poliitikkoja on huumorintajuisia ja sitten on varmaan sellaisia, jotka eivät sitä ainakaan väläyttele millään tavalla tai salavat sen sitten hyvin, jos sitä on. Mutta hyvin useinhan me esiinnytään tämmöisissä asiaohjelmissa, A-studiossa tai uutissa tai näin, niin eihän siellä mitään kainalopieruja tehdä, vaan Tääpä ensi kerralla voisi piristää. Ehkä vaalien jälkeen, mutta en ainakaan ennen. Eli varmaan siitä syntyy se kuva, että ne on vakavia ja totisia. Varhaisempina aikoina Suomessa on ollut hyvin, hyvin jäykkä tapa puhua politiikkaa. Me muistetaan omasta nuoruudesta ja lapsuudesta, siis me vanhat käyvät, se, että miltä kuulostaa semmoinen pönöttävä poliitikko siitä, ja että sen kuuluu puhua niin, että normaali ihminen ei ymmärrä siitä mitään, ja sitten se on uskottava, vakavasti otettava. Harva uskaltaa sitten kuitenkaan nauraa itselleen ehkä siinä laajuudessa, kun joskus olisi tarpeen, tai heittää läppää, koska siitä väistämättä saa jonkun leiman, ja se leima pelottaa montaa, koska politiikassa uskottavuus etenkin nuorilla on sellainen juttu, että jos aikoo nuorena vakavissaan tehdä politiikkaa, niin on jo tarpeeksi vaikeaa, että ei oteta vakavissaan, mutta sitten jos heittää samalla läppää, niin on helppo tulla sitten syrjäytetyksi vaan, että noin vaan jaarittelee tuommoista. Mä olin aina itse ajatellut, että mä oon niinku liian nopeasti puhuva karjalaistaustainen, vähän niinku ikään kuin kärsimätön ihminen, niin mä tajusin, että kuva minusta itse asiassa on aika toinen kuin itselläni tai ehkä ystävällinenkään. Tästä sitten seurasi tämmöinen niinku kysymys, että millä sellaista kuvaa jotenkin, niinku, halutaanko me sitä murtaa? Ja sitten mä oon nyt tavannut sanoa, että mä voisin varmaan niinku esimerkiksi juosta alasti eduskuntatalon ympäri niinku lukuisia kertoja, ja asiallisuus ei vaan karisisi. Et se on niinku semmoinen, joka sitten vaan ihmisessä on ja pysyy. Asia, eli sä kokeilet niitä kainalopieruja, kun kokeilet tuonne. Kyllä, tällä mä lähden. Joo, katsotaan se ajankohta sille, kun on joku semmoinen uutispäivä oikein kova. Joo, kyllä. Kaikki poliitikot harrastavat populismia. Jos ajatellaan, että populismi on ikään kuin monimutkaisten asioiden yksinkertaistamista kansantajuiseen ja vetoavaan muotoon, niin jossain määrin kaikki varmaan harrastaa populismia. Näin määriteltynä tietystikin niin meidän varmaankin vaaliesitteet on jo itsessään niin osittain populistisia, koska ne on sloganeihin ja muutamiin yksinkertaisiin lauseisiin tiivistettyjä poliittisia väittämiä. Se, mikä mun mielestä on vastenmielinen piirre politiikassa, niin on se, jos niitä mielipiteitä ja näkemyksiä vaihdetaan ja muokataan sen mukaan, mitä gallupit näyttää, että mikä on niinku se kansalaismielipide, että koko aika haetaan sieltä feedbackia, mikä osoittaa sen, että silloin ei ole se oma arvopohja vahva. Populismiin liittyy helposti se ajatus jostain yhdestä kansasta, ajatus siitä, että on joku samalla tavalla täysin ajatteleva porukka jossain, tai sitten, että kyllä kansa tietää, niin se kansa on oletetusti aina samaa mieltä, vaikka kansassa on monia erilaisia mielipiteitä. Tässä sanotaan, että kaikki poliitikot harrastavat populismia. En sanoisi, että jokainen poliitikko harrastaa sitä tahallaan ja tietoisesti ehkä, mutta siinä vaiheessa, kun joskus pitää kirjoittaa lyhyemmin esimerkiksi Twitteriin jotain, niin se voi mennä vähän helpommassa muodossa ehkä, mutta en mä usko, että se siinä tietoisesti kuitenkin lähettää sen twiitin sen takia, että haluaa olla populisti. Mä en ole koskaan tehnyt sellaisia niin kuin tieten tahtoen, mutta sitten sen kerran, kun olen twiitannut jonkun, kerran oli yksi professori, joka ihan suoraan sanoi eräässä seminaarissa, että on silkkaa paskaa ajatella, että jotain, niin se oli mun suosituimpia twiittejä ikinä. Että se, että niin kuin yhtäkkiä henkilö, joka normaalisti ehkä on kuivakka asialpitoinen, niin sitten laittaakin twiittiinsä kirosanan, niin yhtäkkiä se olikin jotenkin kiinnostavaa ja raflaavaa. Mä itse asiassa inhoon Twitteriä yli kaiken, että niin pieneen tilaan älyllisen ja perustelun ajatuksen tiivistäminen on äärimmäisen haastavaa, ainakaan siten, että se olisi älyllisesti rehellistä. Ja kun sen Twitterin koko keskustelukulttuurin olemus on se, että kuka nokkelimmin ja räväkimmin onnistuu kommentoimaan asioita, niin musta se pikemminkin vie meidän poliittista yhteiskunnallista keskustelua taaksepäin ja taannuttaa sitä.
poliitikot ovat epärehellisiä. Mun kokemus ei ole se, että poliitikot on epärehellisiä. Sitten on tämä, miten me muotoillaan niitä poliittisia viestejä. Kyllähän täällä vaalipaneleissa niin kannat eivät kyllä sitten kuulosta samalta kuin mitä siellä eduskunnassa on nyt 4 vuotta ajettu. Että totta kai mäkin esimerkiksi oman puolueeni ohjelmista niin painotan niitä kohtia, mitkä on minulle kaikkein tärkeimmät. Enkä niitä, mitkä eivät ehkä ole juuri niin kuin minä sen haluaisin ilmaista. Mä en usko, että poliitikot ovat sisäsyntyisesti sen epärehellisempiä kuin muutkaan ihmiset. Mulle tuli mieleen tämmöinen vaalikeskustelu ihan hiljattain, kun puoluejohtajilta kysytään, että kuka on kokeillut kannabista. Mä ajattelin, että mä oon 19-vuotiaana kerran kokeilusta, nostin käden pystyyn, kukaan muu ei nosta. Ja seuraavana päivänä lehdessä, että Halla-aho tunnustaa huumekokeilut. että tällainen ilmapiiri ja se tapa, jolla asioista tehdään julkisuutta, niin se ei suosi rehellisyyttä. Ehkä sen on oppinut, en puhu semmoisesta sanasta kuin vaalilupaus, että lupaan hoitaa tämän tai tuon asian. Mä puhun mieluummin siitä, että tässä on mun tavoitteet, näiden puolesta mä sitoudun tekemään töitä ja katsotaan sitten, mihin siinä pääsee. Mutta se, että antaa jonkun ehdottoman lupauksen, että näin ja näin, niin siinä kyllä saattaa sortua sitten epärehellisyyteen, kun se kylmä realismi sitten jossain kohtaa tulee esiin. Että ei se olekaan ihan niin yksinkertaista, vaikka haluaisikin. Ja musta tuntuu, että usein niinku odote niin ehkä medialla kuin niinku monissa kansalaiskeskusteluissakin on tavallaan, että halutaan, että eri tai samaa mieltä. Siis luoda asetelma, jossa ollaan puolesta tai vastaan. Ja kuitenkin niinku maailma on harmaan sävyjä täynnä, hyvin vähän mustavalkoisuuksia ja ennen kaikkea politiikka on yhdessä tekemistä. Että kukaan ei yksin, ei puolueensa sisällä, kun puolueiden välillä saa mitään aikaan. Mun oma kunnioitus on tosi korkealla kaikkiin niitä poliitikkoja kohtaan, jotka pystyy esimerkiksi myöntämään omat virheensä. Niin kun se on mun mielestä ehkä se politiikassa kaikista epärehellisintä tuntuva, on se kiiltokuvapinta, minkä puolueet ja edustajat antaa itsestään. Ikään kuin kysytään, että mistä leikkaisit, niin 9 kertaa 10 joku kertoo vaan, mihin investoisi. Toisen puheita ymmärretään tahallaan. No se on kanssa yleistä. Sitä, kyllä. Vaikka on sinänsä hyvä ihanne, että ihminen pystyy myöntämään virheensä ja pystyy myöntämään erehdyksensä, niin siihen ei oikein anneta mahdollisuutta, koska jos sä myönnät minkä tahansa heikkouden itsestäsi, se on se, jonka kimppuun käydään ja siitä puhutaan seuraavat päivät. Poliitikot ovat epärehellisiä. Tämä on kyllä mun mielestä yksi niitä kaikkein rasittavimpia niin kuin leimoja, joita poliitikoille lyödään. Muistan, kun meidän yksi tyttäristä meni ensimmäiselle luokalle kouluun. Hän tuli sitten koulusta kotiin ja kysyi, että oot sä äiti poliitikko? Mä sanoin, että joo. Niin sanoi, että kun opettaja sanoi, että poliitikot on epärehellisiä ja ne ei pidä lupauksiaan. Toisaalta ymmärrä, mistä se syntyy. Et on usein sellaisia tilanteita, joissa on sovittu, että asiaa ei kommentoida ennen kuin asiasta ollaan niin kuin oikeasti sovittu ja joudutaan vähän kiertelemään. Äänestäjä saattaa kokea sen sitten tietysti sillä tavalla, että kun se ei nyt ollutkaan ihan sitä, mitä oltiin toivottu, tai aivan lyhentämättömästi sitä, niin että tässä on nyt sitten oltu epärehellisiä. Politiikka on myös usein tunteita. Että ei ainoastaan se tunne, mikä meillä on poliitikkoina, vaan se voi olla ihan toisenlainen tunne jollain henkilöllä. Ja sitten jossain vaiheessa niin ehkä tulee vastakkainen tunne, ehkä sitä henkilöä kohtaan. Ja sekin on jotenkin epärehellistä, mutta se on aika henkilökohtaista myös sen henkilön luona. Mutta mun mielestä myös Päivin kanssa samaa mieltä, että tämä on todella surullinen tavallaan ennakkoluulo poliitikkoja kohtaan. Mutta tässä tullaankin siihen, että kuka poliitikko on. Että poliitikko on myös ihminen, joka sitten saa kansalta mandaatin, että se vastuu on valtava. Mutta jos me ajateltaisiin enemmän ja enemmän sitä, että poliitikko on tavallinen ihminen, niin silloin ehkä yhä useampi uskaltaisi tulla mukaan politiikkaan, uskaltaisi ottaa yhteyttä meihin. Että niin kuin rikkoisi sen illuusion myös sellaisesta jostain yli-inhimillisyydestä. Poliitikoilla ei ole yksityiselämälle ollenkaan aikaa. Pitäisi sitä kysyä meidän perheeltä ennemminkin. Ainakin tällä hetkellä se pitää paikkaansa, kyllä ainakin siltä tuntuu. Tämä päivä on hyvä esimerkki. Tänään on mun keskimmäisen lapsen syntymäpäivä.
Ja mä tein tämmöisen ratkaisun tietäen, että se on niinku 3 viikkoa ennen vaaleja, että mä oon varannut teatteriliput marraskuussa. Ja näin ollen mulla on tullut varmaan valehtelematta 8 pyyntöä tälle illalle. Niin joka kerta mä oon sit vaan todennut, että mulla on mun lapsen syntymäpäivä. Se on täysin legitiimi, kaikki hyväksyy sen, mutta ihan aina ei viittisi vedota näihin. Ja se on ehkä se vaikein, että sanoa ei ilman, että aina vetoaa yksityiselämäänsä. Kyllä se tietysti perhe-elämää monella voi koetella ihan se, että ollaan usein erossa siitä perheestä useita päiviä viikossa. Äänestäjillä on aika paljon odotuksia sen suhteen, että miten paljon hänen edustajansa niin kuin kuuntelee omia äänestäjiään. Eihän sitä ihminen tule helposti ajatelleeksi, että jos tuolle poliitikolle soittaa 10 ihmistä päivässä ja jokainen haluaa pitää sen 1,5 tunnin keskustelun, niin siinä menee 5 tuntia aikaa. Kun jokaiseen esimerkiksi sähköpostiin, mikä mulle tulee, niin mä yritän vastata, mutta en mä esimerkiksi soita jokaiseen puheluun, mitä mun päivän aikana on tullut, niin mä en soita niihin perään. Koska niin kuin Jussi sanoi, niin se ei ole ehkä sitä parasta, että sit kirjoittamalla niin kuin hyvän blogin, olemalla niin kuin tavoitettavissa sosiaalisessa mediassa, käymään siinä sitä dialogia, niin pystyy ehkä antaa enemmän. Kyllä mäkin yritän vastata kaikkiin sähköposteihin, tai sanotaan kaikkiin järjellisiin sähköposteihin, myöskin täysin järjettömiä tulee, sen voi tässä kertoa. Puheluihin hyvin usein en pysty vastaamaan, koska tunnit ei vaan päivässä riitä, vaikka kuinka yrittää. Et siitä on vähän huono omatunto, mutta toivon, että ne, jotka ovat ottaneet yhteyttä, niin ymmärtää, että palataan asiasta kuin vähän. Niin kun väite oli tämä yksityiselämällä jo aika, niin toivotaan, että jonkun hetken Antilla on ollut mieluummin yksityiselämää kuin sähköposteihin vastaamista. Ei tässä viime aikoina ollut yhtään mitään elämää. Sitten kun tulee joku kriisi, niin nyt tulee ehkä joka päivä, vähintään joka viikko politiikassa jotain, mihin pitäisi olla reagoimassa ja tekemässä ja auttamassa jotakuta muuta, niin silloin täytyy vain sitten laittaa, että hei sori, että venähtää 1,5 tuntia, sitten hetken päästä, että hei sori, tunti menee, hei sori, nähdäänkö huomenna. Ja se on tosi kurjaa ja mä oon pyydellyt sitä hirveästi anteeksi aina kavereilta, mutta ne kyllä sen ymmärtää, että tämä on vaan vähän semmoinen niin kuin reaaliaikainen laji, tämä politiikka. Mutta kyllä se, mikäs vuosi se oli, kun me kokoonnuttiin kesälomilta istuntotauolta päättämään Espanjan paketista? Eikö se ole 2011? 10 vai 11? Niin, mä oon tuore kansanedustaja ja mä oon mökillä. Ja mä ajattelin, että mahtavaa, että mulla on 2 viikkoa lomaa. Ja mä oon hakkaamassa puita saunaan. Ja puhelin soi, että hei, että eduskunta on kutsuttu koolle, Espanjan kriisipaketti, voitko pitää ryhmäpuheen? Ja mä sanoin, että totta kai. Ja mä muistan, että mä istun siinä niin kuin se 100 vuotta vanhan saunan portailla ja mietin, että okei. Ja sit mä otan siitä jonkun paperin ja sitten mietin, että no jos mä sanoisin ton pointin ja ton. Lajin reaaliaikaisuus konkreettisimmillaan. Poliitikot ovat kuivia väsyköitä. Kyllähän niin kuin politiikka työnä, se on lukemista, se on kirjoittamista, se on puhumista. Jonkun mielestä se voi olla aika tylsää, mutta se on tosi tärkeää. Tuo kyllä varmaan pitää jonkin verran paikkansa, että aika herkästi meihin tarttuu sellainen slangi, jota on vaikea ymmärtää ulkoapäin ja ehkä varsinkin nuorten. Mä muistan, kun itse menin eduskuntaan. Mä olin aika politiikan ulkopuolinen. Muistan, kun ensimmäisellä kyselytunnilla niin kuin ihmettelin sitä tapaa puhua. Et se kuulosti ihan niin kuin joku teatteriesitys, jossa on annettu vuorosanat. Varmaan näyttää aika tylsältä, kun pitää seurata protokollaa. Eihän se voisi hauskaa, jos me kaikki puhuttaisiin päällekkäinkään. Se ei se toimi silloin ja asiat mene eteenpäin. Et kyllähän se voi mennä aika kuivaksi kans sit siinä vaiheessa, kun aina pitää saada se puheenvuoro. Se on näin pitkä ja ei saa puhua päiväkodista, vaan pitää puhua varhaiskasvatuksesta ja näin. Että kyllä se ehkä välillä menee vähän kuivaksi. Tunnistaa joitakuita poliitikoita, jotka varmaan on kuivia väsyköitä. Toisaalta mä tunnistan myöskin sellaisia poliitikkoja, jotka on teatraalisia mouhottajia. Yksi on hyvä yhdessä ja toinen on toisessa. Joidenkin kohdalla toivoisi, että ryhdistäydy nyt vähän, äläkä on noin tylsä tapetin täyte. Ja joidenkin kohdalla taas voisi sanoa, että rauhoitu nyt vähäsen, niin asias kuullaankin ehkä paremmin. Mutta sitten se on varsinkin, jos ajattelee, että nuorempi ihminen lähtee politiikkaan mukaan ja sellaisella suurella palolla tuo asioita esille, niin hän saa aika nopeasti myös sellaisen vastamyrskyn, että älä nyt ole noin niin kuin radikaali ja älä ole noin vauhko. Sitten sua ei myöskään oteta niin kuin jotenkin tosissaan, että se on karu, että on joku tietynlainen muotti, missä poliitikon pitää olla jollain tavalla kuiva ja väsykkä. Ollaanko me kuivia? No varmaan tämäkin.